Rauhala jättää Malkille, nyt on maalintekopaikka ja siitäpä Heidi Malkki pistää kuulaan takakulmaan. Emmi Rauhala, Heidi Malkki. Tämä parivaliokko toimii. 7.13 näyttää kello ja Terävä Hannuksella pitää pallon pelissä. Yrittää sillä laittaa Arniota tunnelia. Arnio, Markkanen pyrkii hidastamaan. Ei siinä onnistu. Amalia Aario, toimitus suoraviivaisesti maalin eteen ja siellä on Stella Envena. Envena Aariolle. Vilma Terävä, hyvä kokeilu. Tällä kertaa vain suoraan syliin. Hakkarainen lähtee kokeilemaan ja sinnehän se menee. Taimi Hakkarainen, kauden ensimmäinen maali. Matala laukaus takakulmaan painoon. Lehtonen Parkkinen katkossa. Olisi aihiot kääntää tilannetta. Parkkinen Malkille. Lauermaa toiseen kulmaan. Olipas maukas kombinaatio. Pallo kulkee kautta kentän. Sini Lauermaa latoo ykkösellä. Takakulmassa helisee. Kuusi näyttää kello. Lauermaa, upea avaus. Koskela hoitaa tämän, mutta irtopallot hoitelee Kerttu Markkanen sisään. Varsin maukkaan pukukoppimaalin. Dynamon numero 5. Erittäin kuva laukaus tuolta ja sieltä sitten se käydään sörkkimässä. Niina Talvesaaren vapari tuossa olisi tämän pohjusta ja nähtäväksi jää, merkitäänkö Emmi. Parkkinen ei saa osumaan tuohon. Raifu pyrkii nopeasti kääntämään Arnio Fagerille. Envena olisi maalin edustalla. Envena on siellä, tekee maalin. 28-25. Aivan vastaava resepti kuin tuossa Raifun ensimmäisessä maali. Pitkällä toimitetaan kohti Envenaa. Vilma Terävä välissä. Lehtipuu Terävälle. Terävä kiertää Fageria. Lähtee laukaukselle ja sinne painuu tolpan kautta sisään. Heini Lehtipuu ottanee tuosta syötön ja